Heimo tässä, morjesta, ja tervetuloa seuraavaan Suhteen telijakson pari. Tämä tämän päivän jakso on vähintäänkin eriskummallinen ja erikoinen, nimittäin me ollaan täällä Keuruulla vetämässä Kim Leppäsen haulikkoammunnan tekniikkaklinikkaa, ja me oltiin vedetty päivä jo pakettiin, meillä on 10 minuuttia ampuma-aikaa radalla jäljellä, niin kurssilainen kaivaa sitten esiin tämmöisen. Eli siis KMR:n pienoispistoolin. No onhan piekkareita nyt nähty, mutta ei muuta kuin kokeile. Mä muin 10 laukausta, ja anteeksi, ranskani voi vittu, että voi olla hyvä pistooli, niin totesin, että nyt tehdään Suhteen telli. Ikinä en ole tosiaan aiemmin tätä asetta edes nähnyt, pohjatiedot on erittäin vajavaiset ja aika on tosiaan tosi rajallisesti, niin nyt aletaan ampumaan ja yritetään nopeasti käydä vähän läpi tämän aseen ominaisuuksia. Meillä on tuolla reilussa 30 metrissä tuommoinen SRA-maalin kokoinen pelti, niin tehdään sillä tavalla, että ladataan ase ja aletaan soittelemaan, katsotaan, että osuuko vaiko eikö. Hyvä, sit mennä. Ai että osuuko? 35 varmaan matkaa. En ole tosiaan ennen tällä aseella ampunut haulikolla, mutta toiminta on koko päivä, eli laukaisutekniikka on aivan kuraa tällä hetkellä siis mulla. Ja siitä huolimatta niin aivan älyttömän helppo. Sen kun soittelee vaan menevä. Ei ole oikeasti voi valittaa. KMR:hän siis ymmärtääkseni on tosiaan tai onkin tsekkiläinen asevalmistaja, mutta niin kun katsotte tätä, niin tämähän näyttää ihan CZ:ltä. Ja ihan syystä, eli tämähän on hyvin pitkälti CZ:n oloinen ase, mutta tämä pitäisi olla nyt vaan vähän vielä enemmän pieteetillä tehty ja enemmän tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa, custom versio CZ:sta. Mutta ihan ensimmäinen asia, mikä tässä itsellä paistaa silmän, kun täällä alkaa ampumaan, niin tämä träkkää siis ihan tajuttoman hyvin. Ja kun täällä ampuu, niin tämä nousee aivan suoraan maalista ja palautuu aivan suoraan keskelle. Rekyyliä on jopa yllättävän paljon, mutta se on hyvä asia. Siis hyvällä tavalla rekyyliä on paljon. Heti varmaan silmäänpistävä juttu on se, että tämä etupäähän on kiinteä ja tämä luisti liikkuu vaan tällä takaosassa, jolloin se luo siihen ehkä vähän enemmän potkua. En tiedä, johtuuko se siitä, mutta tuntuu, että tässä on enemmän potkua, mutta tämä siis träkkää ihan tajuttoman hyvin takaisin maaliin. Jolloin tuokin laukaus, mikä meni ohi tuolta pellistä, niin ei tarvinnut jäädä kuuntelemaan, että johtuuko se siitä, vaan sen tiesi ihan niin kuin sata varmasti sillä hetkellä, kun se ase laukesi ja jyvä lähti ylöspäin, niin tiesi sata varmasti, että toi on ohi. Ja sitten taas kaikki muut, jotka oli maalissa, niin sen vaan niin kuin huomaa, kun tällä ampuu. Siis tämä on oikeasti ihan älyttömän mukava ase ampuu. Siis tää on ihan laittoman hyvä. No joo, kuulostaa siis ihan tämmöseltä niin kuin älyttömältä suitsuttamiselta, mutta ihan syystä. Koska jos se voit ottaa vieraan aseen ja alkaa tolleen vaan paukuttaa ja se tuntuu hyvältä, se tuntuu siltä, kun se olisi ampunut sillä paljon, niin miksi sitä haukkumaan turhaa, jos se oikeasti tuntuu noin hyvältä? Kevythän tää on. Tässä on varmaan alumiinirunko, teräsluisti. Tää on aika kevyt, mutta ei ollenkaan hepposen oloinen. Tää tuntuu oikeasti aseelta. Ja sit kun CZ:ssahan muotoiluhan on yleensä semmoinen, mistä itse esimerkiksi tykkään tosi paljon, niin tässä on se sama, niin tämä istuu lapaseen tosi hyvin. Hallintalaitteet vastaavatko CZ:ssa, eli litteen varmistin täällä oikealla puolella ja sitten taas korotettu peukalo varmistin täällä vasemmalla puolella. Tämähän on uusi ase, siis uusi aseyksilö tämä kyseinen peli. Katsotaan vielä, kun mä saan luistin eteen. Niin tämä on vähän jäykkä, mutta hyvä tuo varmistin tuntuma kuitenkin. Omaan käteen niin ehkä vähän saisi olla alempana tai taaempana, koska jälleen kerran mulla on pienet kädet tai ainakin lyhyet sormet, mutta hyvin sen silti löytää, ei mitään ongelmaa. Muuten isonnettu lippaanvapauti, helppo osua, luistisalpa löytyy tuosta, ei sataa varmasti yllä peukalolla, asekäden peukalolla, vaan lippaanvaihtoa kun tekee, kun mä löydän täältä täyden lippaa, niin tukikäden peukalolla luisti eteen ja ase on ladattu. Ja joo, ehkä tuli jo selväksi, että tää on aika helppo ase ampua hyvin ja tarkasti. Vaimenin kierteessä löytyy edestä, eli pöntön tonne saisi, jos haluaisi. 2-2 on ihana laittaa pönttö, koska näistä saa tosi hiljaisen. Ja se, mikä kun puhuttiin tuosta träkkäämisestä, niin yksi varmasti siihen vaikuttava asia on se, että kun tämä jyvä ei liiku. Kun me ollaan totuttu siihen, että koko luisti liikkuu, jolloin jyvähän liikkuu sen luistin mukana.
Mutta tämä on nyt kiinteästi täällä etupäässä, niin ai että pysyy hyvin kiinni. Halutessaan totta kai tähän voisi laittaa myös punapistetähtäimen, tai nyt totta kai, mutta tähän voisi laittaa punapistetähtäimen, jos semmoista tykkää käyttää, niin myös ei ole mikään maailman yleisen ominaisuus pienoispistollissa, että tosiaan sen punapisteen pystyy siinä laittamaan. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on mulle tosi vieras ase, koska en ole täällä aiemmin ampunut, ja tämä tosiaan tuli nyt tälleen niin kuin aika extempore, mutta yksi asia on vielä, minkä haluan kokeilla, minkä selvittäisin etukäteen, jos olisin varautunut tähän jotenkin, mutta koskaan ole, niin löytyyköhän tästä 2-tuomin laukaisu, kuten 17 yleensä löytyy. Tehdään sillä tavalla, että ladataan ase, lasketaan iskuvasara. Löytyy. Ja itse asiassa myös aika hyvä se. Eli lasketaan taas iskuvasara eteen. Joo, oikein hyvä. Eli 1-tuomin, 2-tuomin laukaisu, ihan niin kuin 17 normaalisti. Mutta 2-kakkosessa pistollissa. Ei ole missään tapauksessa kaikkein yleisin juttu. Kertoisin teille tästä enemmän, jos mulla olisi tästä enemmän tiedettävää, mutta kun en ole tosiaan tähän silleen tutustunut, niin tämä oli nyt tämmöinen erittäin lyhyt kompakti extempore suhteenteelle, mutta mä en tiedä, vihaan tämmöisen suhteenteelle, mikä aiheuttaa tämmöistä ihan älytöntä omistamisen halua, koska tämäkään ei ole mikään ilmanen, tämä on joku 1,5 tonnin peli. Niin, no, ehkä sitten joulupukilta pitää katsoa. Mutta siis aivan älyttömän hyvä. Jos se ei tullut vielä selväksi, niin ensituntuma tähän aseeseen oli kyllä siis niin kuin äärimmäisen positiivinen. Varsinkin kun se tuli niin puskista. Mutta se on toki vaan mun mielipide. Mutta mun mielestä tämä vaikutti näin niin kuin kylmiltään niin todella hyvältä vehkeltä. Sellainen erittäin erikoinen suhteentelli tällä kertaa. Ei ehkä tänään enempää, koska heikö hei hetkinen. Oleellinen juttu, totta kai laukaisu. Vaikka tämä on 2-2, niin tyhjä laukastaan tämä nyt tuonne sivuvalliin, mikä on turvallinen suunta. Niin otetaan siitä ihan nopeasti kiinni. Eli 1-tuomin laukaisu, pieni etuveto, selkeä. Eli pistollissa totta kai tosi se tärkeä ominaisuus. Erittäin hyvä 1-tuomin laukaisu. Aika jäykkä ja pitkä, mutta selkeä 2-tuomin laukaisu. Niin kuin huomasitte, osuu helposti. Ja sitten me katsotaan vielä resetti. No joo. Aika hyvä. 1-tuomi, 2-tuomi aseessa, niin se ei ole aina läheskään niin hyvä kuin monissa strikkereissa esimerkiksi, mutta siis aivan riittävän hyvä. No joo, ei ehkä tällä kertaa enempää, koska tosiaan niin kuin sanottu, niin mulla ei ole nyt teille enempää annettavaa kuin tämä, mutta jos tykkäsit videosta, niin paina peukusta sieltä alapuolelta, ota kanavaa tilaukseen ja sitten ei muuta kuin nähdään ensi kerralla.